Utmana dina kollegor eller kunder i en femkamp i vår sporthall och kombinera detta med konferens, middag och övernattning. På Yxnerum Hotell och Konferenscenter erbjuder vi som vanligt utsökt mat och en härlig relaxavdelning efter kampen. Avsluta dagen med prisutdelning och mingel. Läs mer på yxnerum.se. Thank you.
Varmt välkomna allihopa till det här eftermiddagsmötet. Vi kommer en underbar gudstjänst här med John Prakasam från Indien som ska predika och inspirera oss inför kyrkbyggande som han har fått uppleva mycket med sin far David Prakasam. Jätteunderbart, ska jättespännande att höra. Men vi ska få börja med att lovsjunga tillsammans allihopa. Och det är så kul att se er här. Jag ser ju er här. Jag ser inte där hemma, men jag ser er i anden. Ni här är ju med. Och vi står tillsammans och lovprisar vår Herre. Och förbereder hans ankomst. Och allting är ju redan fullbordat på korset. Han har gjort allting färdigt. Vi kan kliva in i ett redan förberett verk. Och alla stora saker som vi ska göra för Herren, det är förberett för oss. Så vi kan gå in i en vila och prisa vår Herre Gud. Du måste skriva upp liksom. Satan är besegrad, dödens makt nu bruten är. Jesus är Herre, och halleluja. Konungars konung, evigheten är. Det är fullbordat, han vunnit seger. Satan är besegrad, dödens makt nu bruten är. Jesus är Herre, och halleluja. Konungars konung, evigheten är. Jesus är Herre, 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 över hela detta land. Det är fullbordat, han vunnit seger. Satan är besegrad, dödens makt nu bruten är. Jesus är Herre, och halleluja. Konungars konung, evighet han är. Det är fullbordat, det är fullbordat.
great is your faithfulness, your love. It is new in the morning. You every morning. Thank you.
Wonderful grace that passes all understanding. You are so great, so loving. Oh, we love you, Lord. We love your presence. Is this place? Is you? Som är nämnda i den här bönekorgen. Tack Jesus att vi får lösa hälsa och liv. Så att all sjukdom bara flyr på sjuvägar. Och det är gudomlig hälsa som tar över på alla områden i de här människornas liv. Vi löser hälsa både i kroppen och i själen hos de här människorna. Men du är Herre läkaren som älskar oss. Och vi löser också allt vad de här människorna behöver. Bostäder, vänner, arbetsplatser. Jesus, du har sagt att du fyller alla våra behov med din härlighet. Så vi bara tar emot bönesvar för de här människorna i ditt namn, Jesus. Och vi tackar dig, Jesus, för alla dessa Tack. Se on kotona. Ei kai, kun se oli tässä. Ei, ei Petra. Ed
det någon som har kommit först nu? Du har kommit till första mötet. Ja, vi har. Nej, du skojar bara. Du har varit här hela veckan, har jag sett. Men är det någon som har kommit nu? Ja, här har vi flera stycken. Ni är jättevälkomna. Härligt. Det är så underbart att det är inte bara ett möte nu, utan det pågår ju hela den här veckan. Så att vi får bli riktigt marinerade i Guds närvaro under den här konferensen. Och jag som leder mötet här, jag heter Helena Spring och jag jobbar här i församlingen Arken. Och jag vill bara säga att mellan mötena så kan man stanna här. Man behöver inte gå iväg någonstans, utan kafeterian är öppen efter mötet. Och sen har vi också bokshoppen som är öppen. Så att om du ännu inte har varit i bokshoppen, så titta in där. Jag vill speciellt lyfta fram den här boken som heter Mäktig är hans namn. När jag läste den här så blev jag så fascinerad över hur stor Gud är och hur han är mäktig att beskydda oss. Men den här boken berättar om Sofal Ung, som han levde ju i Kambodja. I den värsta tiden i Kambodja, då de här kamererna, kommunisterna, tog över. Och han var en sån här person som blev kallad av Gud. Och hur Gud beskyddade honom och räddade hans liv många gånger. Och hur han sen har byggt Guds rike i Kambodja på ett fantastiskt sätt. Så att om du inte ännu har läst den här boken, så skaffa den. Den finns i bokshoppen. Mäktigt är hans namn. Och den kostar bara 99 kronor. Och det finns flera sådana här böcker som är jättebra erbjudande på nu under den här veckan. Så att gå in i bokshoppen. Och sen är ju second hand också öppen. Så där kan du också gå in och kolla. Och i det här mötet, den stora äran att ha de här, jag vet inte riktigt hur jag ens ska kunna beskriva, men vi har här mitt ibland oss riktiga apostlar. Alltså David Prakasam och hela det här ministri Prakasam, de är våra samarbetspartner. Redan 40 år tillbaka har vi samarbetat med dem i Indien och Nepal. Och David Prakasam tillsammans med sin fru hustru Getsi Prakasam, de leder ju den här församlingen som heter Betel City Katedral i Coimbatore. Och jag har hört att varje söndag så har de tre gudstjänster. Tre gudstjänster. Och det kommer. Har de sju nu? Va? Sju gudstjänster varje söndag. Och det kommer tusentals deltagare. Alltså Sverige. Hallå! Finland, hallå! Norge, hallå! Vi får vakna till! Vi har bara knappt två gudstjänster. Och de har grundat tusentals församlingar där i Indien och Nepal också. Igår kväll, om du inte var på mötet, så lyssna på den här predikan som David Prakasam hade igår kväll. Det var många sådana här riktiga pärlor. Bland annat det här att om vi bygger Guds rike, så bygger Gud våra liv. Och sen sa han också en sån här mening, att vid 60 år, när han var 60, så hade han tänkt att nu var det färdigt, nu får det räcka här, livet på jorden, nu vill jag till himlen. Men då kom Gud och sa till honom att nej,
Det är inte nu dags, utan nu är det dags för 60 nya visioner, om jag förstod rätt. 60 nya visioner när man är 60. Alltså det är bara att fortsätta. Och han sa också att om vi inte har en vision så kan vi lika bra dö. Alltså lyssna på din predikan. Och nu i det här mötet är det John Prakasam som ska predika. Och han gav ett litet smakprov igår kväll. Han berättade hur Gud kan rädda och förvandla hopplösa situationer. Och vi kommer säkert att få höra mera. Och John Prakasam, han leder ju bibelskolan där i Coimbatore i Indien. Och han ansvarar för plantering av nya församlingar i Indien, Nepal och Sri Lanka. Så det ska bli väldigt spännande att lyssna på den här predikan. Så nu gör jag faktiskt så här att jag välkomnar John Prakasam. Så välkommen John. Such a joy and a glädje. Honor to be here with you today. Att vara här med idag. I want to thank again Pastor Gunnar and Pastor Linda for giving me this opportunity. Tacka Pastor Gunnar och Pastor Linda igen att jag får det här möjligheten. We're so amazed at the fantastic work that they're doing here. Vi blir så glada att se det här underbara arbetet som ni gör här. They are an inspiration. Amen. Amen. Well, today I am so excited to be here and to see what God is doing here in Arken. Idag är jag verkligen upprymd att vara här och se vad Gud gör i församlingen Arken. Before I came to Sweden, I was trying to Google and see if there was any Swedish joke. Så försökte jag googla och se om det fanns något svenskt skämt. I did not find many good jokes. Jag hittade inte många bra skämt. But I found something. Men jag hittade någonting. And I'm going to share it with you. Och det ska jag dela med. And it said like this. Do you know why Swedish people do not use sugar in their coffee? Vet du varför svenskar inte sätter socker i kaffet? Because they are already sweet. För de är redan sweet. Yeah. I'm going to try maybe an Indian joke. Jag ska försöka ett indiskt skämt. And I'm telling you in advance that it's going to be a joke. So when I finish, you can laugh. Kerron teille eräästä miehestä, joka etsi kristittyä hevosta. Kaikki tietää, että ei ole olemassa mitään kristittyä hevosta. Kerran hän löysi yhden hevosen, joka totteli kristittyä lakia. Kun sanoit ylistä Herraa, niin hevonen alkoi juosta. Sitten kun hän rupesi hyppimään ilosta, kun ylistin Jumalaa. Ja kun sinä sanoit aamen, niin hevonen pysähtyi. Sat on the horse. Said praise the Lord. The horse started running. Ja kun sanoin hevoselle ylistä Jumalaa, niin hevonen totteli, hän hyppeli ja galoppeerasi. Ja ennen kuin hän ymmärsi mitä sanoin, niin hevonen hyppäsi vuorelle ja pelästyi. Hän unohti mitä piti sanoa. Jeesus, jos minä kuolen tänään, anna minun tulla sinun valtakuntaasi Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja hevonen pysähtyi heti sen vuoren rinteen reunalle. Hän oli niin iloinen, ettei hän pudonnut ja sanoi halleluja. Ja hevonen hyppeli. Tänään haluan puhua teille. Hur du får brand i din passion för Herren?
kuinka sinä saat tulen rakkauteesi Jeesukseen. Sinun sydämesi lyö. Ja Jumalan sydän lyö kadotettuille sieluille. Ensimmäinen korinttolaiskirje 6. Because a great door for effective work has opened to me, and there are those who oppose me. Ensimmäinen korinttilaiskirje. Ovi seisoo minulle avoinna. I believe a great and effective door God is opening. Minä uskon, että suuri ovi seisoo Arkenia varten Ruotsissa. Jumala haluaa olla sinun partnerisi ja tehdä työtä kanssasi. Katson Pauluksen elämää, Paavalin elämää, on pari asiaa. Mikä antaa sinulle suuremman intohimon Jeesusta kohtaan. Paavali, hän antoi sinun hänen mielipiteensä niin kuin panna linjalle. Joskus minulla on kiire ja puen nopeasti päälle, ja silloin panen napit väärin paikkoihin. Missed the top button. Sitten huomaat, että on aivan epätasainen koko nappirivi, kun huomaat sen. Ja nyt on sanoma selvä, että ensimmäinen prioriteetti on tämä. Evankelisaatio ei ole aivan absoluuttisen ensimmäinen, vaan Jeesus on ensimmäinen prioriteetti. Siksi tällä konferenssilla on niin kaunis titteli, rakasta Jeesusta. Kaikki virtaa vaan Jeesuksen rakkaudesta. He kysyivät myöskin Jeesukselta, mikä on ensimmäinen käsky? Jeesus sanoi, rakasta Herraa koko sydämestäsi. Kun rakastat Jeesusta automaattisesti, niin saat silloin intohimon sielujen pelastumisia kohtaan. Paavali oli yksi niitä ensimmäisiä evankelistoja. Meidän meille. Hän kävi Afrikassa kielikurssia, että hän jatkaisi työtä, hän tarvitsisi paljon rahaa siihen. Ja yhtenä päivänä hän ei voinut edes maksaa vuokraa konttorille. Tämä oli siis kysymys erästä ensimmäisestä evankelistasta. Ja hän rukoili Herralle, anna minulle $30. Hän ei vielä oikein saanut mitään, mutta yhtäkkiä hän kuuli sisällään äänen. Haluatko sinä, että minä annan sinulle $1,000,000? Hän tuli aivan ihmeeseen. Niin paljon rahaa. Minä voin evankelioida silloin koko maailman. Sitten tuli toinen ajatus. Ja kyynelet alkoivat vuotaa hänen silmistään. Ei $1,000,000, vaan anna minulle enemmän. Anna minulle $1,000,000 sielua.
Yksi miljoona sieluja enemmän taivaassa ja vähemmän helvetissä. Niin hän kuuli Pyhän Hengen puhuvan hänelle. Sinä tulet varastamaan helvetin ja kansoittamaan taivaan. Jumala, auta minua tuhoamaan helvetti ja kansoittamaan taivas. Ei Jumalan suunnitelma ole suurempi helvetissä kuin taivaassa. Me haluamme nähdä, että meillä on enemmän ihmisiä taivaassa kuin helvetissä. Minun rukoukseni on, että haluan nähdä enemmän intialaisia taivaassa. Minä haluan myöskin, että ruotsalaisia on enemmän ruotsalaisia taivaassa. Se, mitä Herra tekee seurakunnassa, on tärkeää, niin kuin Reinhard Bonnke sanoi, että kristityt eivät ole takaa ajettuja, vaan niitä, jotka ajavat takaa. Minun isäni kertoi yhdessä konferenssissa Prankisdamissa. Tämä on kaikista vaikeimpia, oli vaikeimpia aikoja Intiassa, mitä oli silloin. Siellä vainottiin hyvin paljon ihmisiä. Haluan olla varovainen, koska täällä on myöskin kuulijoita, jotain pahoja. 2500 kirkkoa poltettiin, 100 kristittyä poltettiin. Tässä kaikista vaikeampana aikana on kuitenkin voitto, koska me olemme perustaneet enemmän kirkkoja kuin koskaan meidän historiamme aikana. Se näyttää, että Jumala ei ole rajoitettu. Jumala ei rakenna vain hyvänä aikana. Hän voi voittaa ihmisiä koska tahansa. On paljon Intiassa ihmisiä, joita on paljon vainottu. On vaikeita lakeja Intiassa, että jos sinä saarnaat, niin sinä joudut vankilaan ja sinä voit joutua kidutettavaksi, jos puhut Jeesuksesta. Juuri nyt tällä hetkellä tämä henkilö, Jankin, I am going to give my life to serve Jesus, and they came to our Bible school. 15 ihmistä, joka tiesi, mitä tämä maksaa, jos ottaa Herran, he tulivat kuitenkin Raamattukouluun. Joskus meidän täytyy ymmärtää nuoresta miehestä, kerron, joka opiskeli Raamattukoulussa. Hän meni Pakistaniin. Ei kukaan intialainen halunnut mennä Pakistaniin, koska siellä oli paljon aseita käytössä. Ei kukaan halunnut mennä sinne, mutta tämä nuori mies, hän halusi perustaa kirkon siellä Pakistanissa. Kaikki sanoivat, miksi sinä sinne menet? Mutta mies sanoi, että Jumala antaa sen minulle. Jonkun vuoden kuluttua Herra antoi hänelle 600 ihmistä. Ymmärrätkö, että tästä minä pidän.
Me emme ole niitä, joita jahdataan, vaan me jahtaamme ihmisiä. Jumalan erikoisarmeija haluaa pelastaa ihmisiä helvetistä. Sano jollekin ihmiselle, että sinä olet Ruotsin toivo. Sinä olet Ruotsin toivo. Suuri Jumalan mies sanoi näin, että jos ei saarnaa evankeliumia, niin silloin panee piiloon lääkkeen sairaalta. T.L. Osborne sanoi, ilman meitä Jumala ei tee sitä. Ja ilman häntä me emme voi tehdä sitä. On Jumala puhunut erästä hyvin yksinkertaisesta asiasta, mutta minulle se on hyvin tärkeää. Hän kertoi eron termostaatin ja kuumemittarin välillä. Kuumemittari pannaan suuhun, kun on sairas. Ja joskus jonkin hassuihin paikkoihinkin. Ja se sanoo paljonko sinun lämpötilasi on, kuumeesi on. Mutta termostaatti ei sano paljonko on kuumetta, vaan se muuttaa lämpötilan. Talvella, kun on kylmä, niin oi oi, silloin menen termostaatin luo ja muutan sitä. Ja muutan silloin lämpötilan. Monet uskovat tänään, haluavat kuumemittari-ihmisiä. Silloin vaan sanomme, että Jumala, että se on niin vaikeaa tämä evankelioiminen. Mutta Jumala ei sano, että minä en antanut sinulle kuumemittarivoitelun, vaan termostaattivoitelun, jota voi säädellä siis. Mutta siis miten me voidaan se tehdä? Me voimme tehdä sen, koska Pyhä Henki on meidän kanssamme. Pyhä Henki voi ottaa tavallisia ihmisiä ja tehdä yliluonnollisia asioita. Jumala ei etsi erittäin taitavia, erikoisia ihmisiä. Hän etsi tavallisia ihmisiä, jotka pystyvät, jotka ovat saavutettavissa. Ja he tekevät luonnollisia asioita, niin Jumala tekee ne yliluonnolliset asiat. Sinä teet luonnollisen ja Jumala tekee sen yliluonnollisen. Halleluja. Me sanomme usein halleluja Intiassa, meidän kirkossamme. Jos vielä jatkan hetken. Kun Jeesus kuoli, hänellä ei ollut mitään B-suunnitelmaa, hänellä oli vain A-suunnitelma. Hän uskoi, että nämä 12 apostolia lähtevät maailmalle evankelioimaan. Jos sinä olisit Jeesus, jos silloin pitäisi olla A, B, A-suunnitelma, B-suunnitelma, C-suunnitelma. Miksi ei Jeesuksella ollut suunnitelma kakkosta? Hän tiesi, että kuka olisi hänen kanssaan ja heidän kanssaankin samoin. Pyhä Henki. Voi olla vaikka kuinka oppimattomia ihmisiä, joka ei osaa edes lukea eikä kirjoittaa, jotka ovat peloissaan ja arkoja. Mutta kun heillä on Pyhä Henki mukana, niin silloin he voivat tehdä mahtavia asioita. Sanotaan aamen ja kiitos Herralle ja aplodi. Sinä sanot, että en tiedä kuinka voin tämän tehdä. Mutta voin antaa sinulle uuden nimen, tällaisen nimen. Sinä olet maailman muuttaja. Sinä olet kansakuntien muuttaja. Sinä olet historian muuttaja.
mitä sinun pitää tehdä on luottaa Pyhän Henkeen, ottaa ensimmäinen askel ja Jeesus tekee loput. Matteus 28. Bröllopsfesten. Han pratar om att Herren hade en stor bankett. Jesus kutsui oli häissä. Ja sinne ja niin tämä järjesti tämä mies häät ja kutsui monia vieraita, mutta he sanoivat en minä voi tulla. Ja Raamattu sanoo, mutta Jumala sanoi tälle miehelle, mene tuonne kaduille ja nurkille ja pimeisiin paikkoihin ja kutsu ihmisiä sieltä häihin. Minä rakastan tätä osaa tästä kertomuksesta. Raamattu sanoo, että on vielä tilaa. Se kosketti minua. On yhä tilaa Jumalan huoneessa. Ja myös tässä kirkossa on yhä tilaa muille ihmisille. Meidän täytyy vain olla tottelevaisia. Muistan, kun olin Kolkatalla. Ja yksi meidän pastorimme puhui tämän COVID-pandemian jälkeen. Heillä ei ollut mitään vakituista kirkkoa. He vaan muuttivat sinne paikasta toiseen seurakuntaansa. Sitten yksi tyttö ei tiennyt, missä nyt tällä kertaa kirkko on. Hän ei tiennyt sitä moneen kuukauteen. Hän ei tiennyt, missä hänen kirkkonsa oli. 3 kuukauden päästä hän löysi kirkon jälleen. Mutta kun hän tuli kirkkoon, hän ei tullut yksin. Näinä 3 kuukautena hän oli todistanut kylässään, todistanut ihmisille. Ja nyt hän, kun tuli takaisin kirkkoonsa, hänellä oli 60 henkilöä mukanaan kirkkoon, seurakuntaan. Joskus se, mitä Jumala haluaa, on vain, Jumala haluaa vain, tarvitsee vain yhden ihmisen joskus. Se riittää. Ei mitään sellaisia kukkaruukkukristittyjä. Joku haluaa aloittaa oman kirkon 60 ihmisen kanssa, mutta tämä tyttö ymmärsi tämän periaatteen, että hän vei ne 60 henkilöä sinne omaan seurakuntaansa. Eräs toinen Jumalan saarnaaja tunnettu Englannista. Hänestä tuli lähetyssaarnaaja Intiaan. Hän sanoi nämä sanat. Jotkut haluavat olla lähellä kirkkoa, kuorossa ja soittaa kitaraa tai muuta. Mutta minä haluan juosta evankeliumin kanssa 100 miilien sinne ja tänne, mutta vain 100 metriä. Helvetin porttia ennen. En minä halua rakentaa jonkun miellyttävän kirkon, teknokirkkoa tai ei edes mitään tunnettua kirkkoa, vaan sellaisen kirkon, joka pelastaa ihmisiä ja estää niitä joutumasta helvettiin ja pääsemään taivaaseen. Minä haluan kirkon, joka antaa takaisin sen, mitä paholainen on varastanut ihmisiltä, antaa sen takaisin.
Luulen, että tämä ihmeellinen seurakunta haluaa lähettää saarneja ympäri koko maailmaa. Mutta niin, minä uskon, että Jumala on valtavan suuri suunnitelma Ruotsille. Luulen, että Jumala haluaa tulla Ruotsiin jälleen. Hän etsii täältä sellaisia intohimoisia ihmisiä evankeliumille, eikä mitään kuumemittari-ihmisiä. Niille, jotka sanoo, että minä olen tässä sinua varten, tee tekosi minun kautta, niin sinä voit tehdä sen yliluonnollisen. Herra, kun sinä haluat ottaa tämän askeleen, niin uskon, että Jumala voi tehdä sen yliluonnollisen, sen mahdottoman todeksi. Vuonna 1555. Siellä reformaatio Britanniassa. Ja he polttivat ihmisiä, jotka eivät totelleet. Oli yksi mies nimeltään Latima. Mutta kun he polttivat häntä, niin tämä herra mies sanoi ystävälleen siellä, eikö niin, että sytytetään kynttilä Englantiin, kynttilä, joka palaa Jumalan puolesta valtakunnan, joka muuttaa Englannin. Jumala, sytytä minussa sellainen tuli. Anna minun olla kynttilä sinulle. Anna minun palaa sinua varten. Ja muuta koko Ruotsia, koko maailma. Halleluja. Raamatussa on kertomus tuomarin kirjassa. Ei minun tarvitse sanoa sitä niin paljon, mutta sinä tiedät tuomarien kirja. Silloin ihmiset menevät pois Herran tulota. Ja kansa rupesi huutamaan apua, koska Jumala ei auttanut heitä enää. Mutta he alkoivat huutamaan, mutta sitten tuli profeetta Debora. Ja Deboran aikana tämä kuningas, joka silloin oli, lähetti armeijansa. Sen nimi oli kenraali Atera. Debora kutsui kaikki heimot auttamaan. Se oli mielenkiintoista, miten ihmiset vastasivat tähän. Tässä tuomarien kirja 5, jae 17. Why did Dan remain on the ships? 17. Okay. Gilad stannade på andra sidan Jordan och Dan, varför dröjde han vid skeppen? Miksi hän viipyi laivassa? Danittina olivat purjehtijoita. Ne oli markkinaihmisiä. Onko joku matkustanut laivalla? Näitä danitteja oli siellä. Business was great that day. Ja he tekivät kirjanpitoa ja kaikki talouden meni niin hyvin, että he olivat onnellisia. Sitten tuli sellainen kirjeenkantaja juosten, jolla oli kirje Debora profeetalta. Kuningas Keinan, hän tuhoaa Israelia. Me taistelemme
taistelemme kaikki, kuinka vain voisimme taistella. Tulkaa auttamaan meitä. Dan tuli hyvin liikuttuneeksi, mutta sitten hän näki rahat. Ja hän sanoi, hän otti ne rahat ja pani kirjeenkantajan taskuihin. Mene sanomaan Deboralle. Me olemme sinun kanssasi hengessä. Me tuemme sinua, mutta hän ei suostunut taistelemaan. Hän antoi muiden ihmisten taistella, mutta hän ei taistellut. Luulen, että on monia ihmisiä kuin Dan, jopa Jumalan valtakunnassa. He tietävät Jumalan kutsumuksen ja opetuksen Herralta. He tietävät, mitä heidän pitää tehdä. Mutta he vain istuvat paikallaan. Jos tulet kirkkoon laulamaan, minä kosketan häntä. Minä kosketan taivasta, muutan maailman. Mutta he ottavat vain rahansa. Eivätkä halua ottaa maailmaa Jeesukselle. Siellä oli myös sellaisia, joilla ei ollut sellaista kauppasielua, Nathan ja Natalie. Dan sai rahaa Zebulon ja Naftali tekivät historiaa, mutta Dan otti rahat. Ne muuttivat kaiken sinä päivänä. Tänään kuulen, että tämä kuuluu vielä, että ovi on avattu minulle. Jumala on avannut minulle oven. Tuletko sinä minun kanssani tähän partneriksi? On niin kuin sellainen tunne, jossa on niin kuin kiirettä. Johannes 2:18. Pienet lapset, nyt on viimeinen aika. Viimeinen tunti. Hän kirjoitti sen 2000 vuotta sitten. Johannes kirjoittaisi tänään varmaan pikkulapset. Nyt on viimeinen sekunti nyt. Me elämme nyt aivan viimeisessä hetkessä. Ja Paavali sanoo samoin. Roomalaiskirje 13:11. Koska me tiedämme, mikä aika nyt on, on aika herätä unestamme. Sano sinun naapurillesi, että herää unestasi. Koska pelastus on lähempänä tänään. Reinhard Bonnke sanoi näin. Evankeliumi on ikuinen, mutta meillä ei ole ikuisuutta saarnata, vaan meillä on meidän aikamme vain. Yksi mies, joka sanoi, että anna minulle merkki, milloin minun pitäisi evankelioida. Kerran hän istui bussissa. Bussi oli tyhjä. Iso mies, jolla oli paljon partaa, tuli sisään ja istui hänen viereensä. Koko bussi oli tyhjä. Hän olisi voinut missä tahansa istua, mutta hän istui tämän miehen viereen. Ja silloin tämä mies rupesi sanomaan, että Herra, anna minulle merkki. Kenelle puhun? Puhunko hänelle? Mutta silloin tämä mies yhtäkkiä rupesi itkemään, tämä iso mies, jolla oli parta. Minun pitää pelastua. Voiko joku kertoa minulle, kuinka pelastutaan? Ja hän katsoi tätä miestä. Voitko sinä kertoa,
kuinka pelastun? Ja heti sanoi meidän kristity ystävämme, paina pääsi alas. Ja hän kysyi, Herra, onko tämä merkki? Sinä et tarvitse mitään merkkiä, mitä Jumala on jo tehnyt. Ordet för 2000 år sedan var gå. Sana ennen oli mene. Ja nyt on vielä mene, nykyisin sana. Ja saarnaa evankeliumia. Kerron statistiikkaa Coca-Colasta. Coca-Cola. 95% ihmisistä on kuulleet puhuttavan Coca-Colasta. Niin monta prosenttia on nähnyt ja 51% on maistanut Coca-Colaa. Ja Coca-Cola on ollut maailmassa vain 120 vuotta. Muistan, että eräs ystävä Intiasta kertoi. Hän yritti todistaa taksin kuljettajalle, tunnetko Jeesuksen? Ja hän vastasi, ja jos annat osoitteen, niin tiedän, missä hän on. Så behandlar vi stora missionsbefallningen som den stora. Tämä on se lähetyskäsky. D.L. Moody. D.L. Moody oli kerran hotellissa. Englantilaismies tuli hänen luokseen. Mikä sinun salaisuutesi on? Sinä voitat niin paljon ihmisiä Jeesukselle. D.L. Moody sanoi miehelle, mene ulos ja katso ikkunasta. Mies katsoi ikkunasta. Hän sanoi, rakas Moody. Katso. Että minä näin miehiä, naisia ja lapsia. Katso vielä. Sitten tämä mies tuli vähän ärsyntyneeksi. Mitäs minä sitten sanon? Mutta Moody tuli seuraavana päivänä hänen luokseen. Ja miehellä oli kyynelissä. Monta ihmistä tulee helvettiin, jos et voi nähdä sitä asiaa, että on puutetta saarnaajista. Linda sanoi eilen, että meidän pitää rukoilla ihmisten puolesta, myöskin arabien puolesta. Meillä täytyy olla sydän ja intohimo kadotettuja kohtaan. Muistan Intiasta lapsena ollessani. Me rukoilemme kaiket yöt noiden kadotettujen puolesta. Nyt minä tunnen saman asian. Että nyt nykyisin olemme vain tyytyväisiä, kun voimme mennä kirkkoihin. Vain elä vain vai kuunnella netin kautta tai meillä on kristittyjä opettajia, kristittyjä kuppeja ja kristittyjä hammastahnoja ja saippuoita. En sano, että se on väärin, että olisimme näitä asioita vastaan, mutta me emme saa kadottaa meidän näköalaamme. Meidän täytyy tulla takaisin sinne, mitä Jumala haluaa. Meidän täytyy katsoa, että Jumalan sydän sykkii kadotettujen puolesta.
Ge mig idag en börda för de här förlåda. Ja rukoilla, että anna minulle taakka näiden ihmisten puolesta, anna taakka. Scotland. Eräs mies sanoi, itki ja sanoi, että anna minulle Gotlanti tai minä kuolen. Meidän täytyy itkeä, meidän täytyy oppia huutamaan kadotettujen sielujen puolesta. Oli eläs lähetyssaarnaaja Intiassa. Hän kirjoitti kirjeen tälle presidentille. Olen asunut täällä 2 vuotta. Olen yrittänyt kaikkeni. Kaikki, mitä olen tehnyt, mitä tahansa saarnannut. Lähetä minut johonkin muuhun kaupunkiin. Niinä päivinä lähetettiin suuri viesti, sellainen Telegram-viesti, jossa luki 3 sanaa. Huuda kyyneliin asti. Siinä luki tässä sähkösanomassa. Ja presidentti vastasi. Ropa till dina tårar. Huuda. Was it try your tears or try few tears? Try few tears. Försök dina prova att gråta. Yritä edes itkeä. Hän oli yrittänyt kaikensa, mutta hänellä ei ollut tätä taakkaa itkeä uskomattomien puolesta. Nyt hän alkoi itkeä. Ja Jumala alkoi tehdä työtä siellä paikassa. Sillä pitää olla taakka ja intohimo näiden pelastumattomien puolesta, huuda heidän puolestaan ja rukoile heidän puolestaan. Ja uskon, että Jumala tulee tekemään suuria asioita. Kohta lopetan viimeisen lauseeseen. Paavali oli halukas maksamaan hinnan. On aina hinta maksettavana. On aina hinta maksettavana. Eräs nuori raamatukouluoppilas meni takaisin kotikaupunkiinsa. Siellä ei ollut mitään kirkkoa. Hän aloitti lasten kanssa pyhäkoulua. Hän alkoi pitää pyhäkoulua ja aloitti niin kuin kirkon lasten kanssa. Ja kun kylän ihmiset ja nämä vanhemmat kuulivat tästä, olivat niin vihaisia, että he tulivat ja kiduttivat häntä ja löivät häntä, niin että hän joutui sairaalaan moneksi päiväksi. Sitten kun hän tuli terveeksi, hän halusi mennä johonkin toiseen kaupunkiin, mutta Herra sanoi, mene takaisin. Ja hän meni takaisin pelon kanssa. Ja hänellä oli yksi idea. Lapset tulevat kouluun tänne. Ja sitten annan heille raamattuja. Ja annan heille, annat tämän opetuksen pois koulusta, mutta kirkossa. Sitten tämä ihminen, he alkoivat tätä ihmistä vastaan, tätä miestä vastaan. Me olemme etsineet sinua, sanoivat ihmiset, että kun olimme lyöneet sinua, yksi ihminen sanoi, että minun vaimoni sai kauhean sairauden. Ja toisen miehen vaimo kuoli. Kaikkia pahoja asioita tapahtui. Hän on pyhä mies. Ja koska te olette häntä lyöneet, niin Jumala rankaisee teitä. He tulivat pyytämään sitten tältä mieheltä anteeksi ja sanoivat, että tule takaisin meidän kirkkomme. Me autamme sinua rakentamaan kirkon ja tänään hänellä on voimakas kirkko. Kun sinä olet valmis maksamaan hinnan, Jumala tulee tekemään työnsä.
ensimmäiseksi siinä pitää esirukoilla. Pimeys on pimentänyt ihmisten silmät. Siis tämä paholainen on tehnyt sen. Meidän täytyy olla varovaisia, ketä me kutsumme. Isäni sanoo, ennen kuin kerrot ihmisille Jeesuksesta, kerro Jeesukselle heistä. Rukoile heidän puolestaan ensin. Ja sitten sinä investoit heihin. Jopa meidän taksiajajamme, hän sijoittaa ihmisten elämään sijoitana. Kirkossa sanoi minun isäni kerran, tuli nainen, joka tuli hänen seurakuntaansa, ja hänen tämän naisen mies, kun oli tullut ovelle. Se mies lähtee pois siitä, kun oli tuonut naisen sinne kirkkoon vaimon. Ja, mutta silloin tämä nainen sanoi, että minä haluan voittaa mieheni Herralle. Sillä viikolla hän teki sitten kaikki hänet lempiruokansa kotona. Joka päivä. Ja kysyi häneltä, tuletko kirkkoon? Ja olet siellä vain edes puoli tuntia minun kanssa. Ja mies sanoi, okei, hän tuli. Istui siellä puoli tuntia. Ja sitten kun ne minuutit oli loppu, hän lähti pois. Seuraavalla viikolla sama asia. Rouva teki kaikkia hyviä ruokia hänelle ja sanoi sitten hänelle, voiko nyt olla tunnin kirkossa ensi viikolla? Mies tuli sinne ja istui tunnin kirkossa ja lähti sitten pois. Ja vielä seuraavalla viikolla juuri vaimo teki saman asian, mutta nyt sinun pitää olla koko Jumalan palvelusajan siellä. Ja niin mies sanoi, okei, teen sen. Ja kun Jumalan valtakunta oli, Jumalan palvelus oli ohi, niin hän tuli kirkkoon siitä lähtien aina. Ja hän pelastuikin varmaan. Niin sinä sijoitat ihmisiin. Johdatat heidät Jeesuksella. Ja Jumalan tehtävä on pelastaa heidät. Se ei ole meidän tehtävämme pelastaa ihmiset. Meidän työ on sijoittaa ihmisiin. Hänen työnsä, Jumalan työ on pelastaa. Ja kolmanneksi, sinun pitää kutsua ihmisiä. Vaikka sinä pelkäät, että sinua vainotaan, niin sinun täytyy kutsua ihmisiä kirkkoon. Minä kerron viimeisen tarinan. Olen intialainen. Kun minä sanon, että minä lopetan, niin minun viimeinen sanani siihen on monta, lopetan. Oli enäs mies tuli John Wesleylle. John Wesleylla oli evankeliointikokous. Hänellä oli kaikkia lehtisiä ja kaikille brosyyrejä. Ja yhdelle miehelle, hän, joka oli taiteilija ja muusikko, niin sai sellaisen traktaatin kanssa. Hän ajatteli, että minä menen kuuntelemaan lauluja ja annan saarnaajan puhua, mutta en aio kuunnella kuitenkaan mitään. Mutta sitten kun Wesley alkoi saarnata, hän pani korvansa kiinni. Tuli silloin kärpänen huoneeseen kokoukseen. Ja se lensi hänen päänsä ympärillä ja aikoi mennä nenään, hänen nenänsä. Ja kun hän sitten löi kärpästä, niin hänen kätensä meni pois korvilta. Ja silloin sanottiin, hänellä, jolla on korvat, hän kuulkoon, sanottiin silloin. Hän jatkoi kuuntelemista ja sinä päivänä hän antoi elämänsä Jeesukselle. Minun työni, meidän työmme.
on, että kutsua ihmisiä. Ei tarvitse katsoa, kuinka vaikeita he ovat tai mitään. Ehkä Jumala lähettää tänne arkeninkin yhden kärpäsen, että he kuulevat evankeliumin. On hinta maksettavana. Minä lopetan näiden sanojen kanssa. Paavali sanoi, voi minua, jollein saarnaa evankeliumia, sanoi Paavalisi. Hän ei sanonut, että voi, jos ei muut puhuvat saarnaa evankeliumia. Sitä minä olisin sanonut. Ehkä sinä tulisit sanomaan niin. Pyydä muita, pyydä toisia, sanoisimme. Mutta jos en minä puhu evankeliumia, olen onneton. Roomalaiskirja 14 sanotaan, että minä olen syyllinen, velvollinen kreikkalaisia ja barbareja kohtaan. 16 jae. Minä en häpeä evankeliumia, koska se on Jumalan voima pelastukseen. Ja me lopetamme tähän nyt. On avonainen ovi sinulle. Gud letar efter folk idag. Lord, I'm ready to partner with you. Som säger Gud, jag är redo. Jumala sanoo, että minä haluan, että sinä tulet partneriksi. Ota yksi askel, niin sitten taivas tulee tekemään loput. Minä uskon suurta satoa. Jumala, lähetä tänne herätys Ruotsiin. Myös tänne seurakuntaan, että täällä on sellaisia ihmisiä, joilla on semmoinen samanlainen kuin kutsumus kuin Reinhard Bonkilla olisi, että muuttaa tämän kaupungin kokonaan, koko tämän kansakunnan muuttamaan kokonaan, jotka vain haluavat ottamaan askeleen. Nouse ylös ja kuuntele. Niin. Thank you Jesus. Can we just lift our hands? Can we lift our hands allihopa? Nostetaan kätemme ja sanomme, Herra, täällä olen. Nosta vain kätesi ylös. Täällä olen. Täällä olen, Herra. Minä olen sinun saavutettavissasi tässä nyt. Käytä minua. Käytä minua jopa tänään, myöskin tällä viikolla. Kun minä tulen taivaaseen, en halua tulla tyhjillä taskuilla, vaan että minulla on suuri sato sinun valtakuntaasi ihmisistä. Pyydän ja rukoilen kaikkien ihmisten puolesta, kun me nyt saarnaamme ihmiselle, niin sinä teet sen yliluonnollisen. Ei meidän kykymme, vaan sinun henkesi kautta, Pyhä Henki. Me rukoilemme kaikkien ihmisten puolesta, jotka haluavat tämän palon palavuuden näitä kadotettuja ihmisiä kohtaan. Anna sinun sydämesi lyödä heille. Anna heille voitelu. Anna heille voimasi. Anna heille sinun sanasi. Minä rukoilen suurta herätystä arkeniin, murtautumaan arkenissa, että ihmiset ryöstävät helvetin ja kansoittavat
taivaan. Rakenna tähän sinun valtakuntasi tälle paikalle. Anna heille rohkeutta. Rukoilemme kaikkien ujojen ja pelokkaiden puolesta, että he saavat voiman ja rohkeuden tänään. Täytä heidät Jeesuksen nimessä. Amen. Annetaan taputus Herralle. Istukaa, olkaa hyvät. Kiitos paljon. Haluan rohkaista teitä, että voimme ottaa kolehdin Intian työlle. Olen niin iloinen, että sinulla on niin suuri sydän. Että sinulla on niin suuri sydän, että sinä haluat satsata, investoida Intiaa. Otamme nyt uhrin Raamattukouluun Intiassa, että nämä oppilaat, jotka tulevat, heidät potkitaan usein kotoaan pois, heidän vanhempiensa taholta. Heillä on tosi palo ja intohimo puhua Jeesuksesta. Meillä on ollut 40 vuotta Raamattukoulu. Enemmän kuin 2000 ihmisiä on valmistunut sieltä ja menneet eri paikkoihin, jossa ei ollut mitään kirkkoakaan edes, niin he olivat siis ensimmäiset, jotka tulivat sellaiselta paikkakunnalta sinne Raamattukouluun, jossa ei ollut mitään kirkkoa. Uskon, että kun te menette taivaaseen, niin monet ihmiset tulevat teidän luoksenne ja sanovat kiitos. He kysyvät, sinä kysyt, kuka sinä olet? Niin he kertovat sinulle, että koska sinä sijoitit Raamattukouluun Kimbatoressa, silloin tämä oppilas tuli tänne sinä saarnaamaan. Niin, ja kun sinä menet taivaaseen, et mene yksin sinne, vaan sinulla on monia tulemassa sinun takanasi taivaaseen. Ja kiittävät sinusta. Meillä oli yksi oppilas, joka oli hindu paikasta. Hän oli hindu paikasta. Sinne ei voinut mitään kirkkoja perustaa. Mutta kun tämä mies kaupunkiin, niin siellä oli nainen, joka seisoi tämmöisen temppelin edessä. Ennen kuin hän voi avata suunsakaan, niin tämä nainen, jolla oli semmoinen musta magian, joka oli musta magian harrastaja, niin tämä oppilas sanoi, että sinä olet ollut naimissa 5 kertaa. Ei, kun tämä nainen sanoi näin, että sinä et ole naimisissa, mutta sinä tulet saamaan pojan, koska tämä mies oli siis lapseton. Tämä poika painoi päänsä alas ja lähti kotiinsa ja sanoi, ne polvistuivat ja huusivat Herralle. Ja 5 kuukaudessa Jumala antoi heille ihmeellisen pojan. Jumala teki niin monia ihmeitä. Tämä mies, joka harrasti tätä mustaa magiaa, alkoi todistaa silloin Jumalasta. Ja nyt hän on jättänyt hänen noituuden ja ottanut vasta Jeesukseen. Ja hän tulee kirkkoon. Hän ei tullut yksin. Hän toi 40 perhettä mukanaan sinne. Hän on perustanut kirkon 5 vuotta
250 ihmistä tulee hänen kylässään. 60 perhettä. Niistä 45 perhettä ovat ottaneet vastaan Jeesuksen. Lyhyessä ajassa tulee tämä koko minun kyläni olemaan kristitty. Se, mitä sinä annat, se muuttaa kyliä Jeesukselle, muuttaa kaupunkeja Jeesukselle. Haluan rohkaista sinua. Anna runsas lahja. Kun sinä sijoitat tällaisen, niin et vain sijoita yhteen ihmiseen, vaan koko kansakuntaan. Koko suureen paikkaan. Vaikka annat kylmää vettä, sanoo Raamattu saarnaajalle, niin tulet saamaan suuren palkkion. Kun sinä annat Herran työlle, niin tulet saamaan suuren sadon. Ei vain tässä luonnollisessa, mutta myös hengellisessä. Monet ihmiset tulevat vaikutetuiksi, koska sinä kuulit ja sinä vastasit. Kiitän etukäteen siitä, että olet vastannut. Ja minä rukoilen nyt rukouksen ja kiitän sinua taas. Isä, minä kiitän sinua kaikesta näistä, jotka antavat ja rukoilevat. Jotka haluat antaa uhrin sinulle. Kiitos, että avaat nämä kaikki varastot taivaasta ja annat heille nämä siunaukset sieltä taivaasta. Ja annat ne heille satakertaisestikin. Annat. Siunaa nämä ihmiset tänään. Aamen. Jumala siunatkoon sinua. Nyt otetaan kolehti. On eri tapoja. Se tulee Swiss-numero tähän taululle. Siinä lukee myös pankkitilinumero. Ja voi kortilla antaa tuolla oven vieressä. Sitten voi antaa myöskin käteistä ja lupauksia. Sinä kirjoitat lupauksen, että sinä annat arkenin, annat sen tähän kolehtikoriin, annat sen myöhemmin sitten, mutta kirjoitat siihen toiseen osaan siitä, että annan näin ja näin paljon ja maksan sitten myöhemmin. Nyt saamme kuulla ihanan laulun. Täällä on kaikki numerot, switch-numerot tuolla taululla. Tämä on pastori Lindan suosikkikappale, minkä me kuulemme nyt. No.
You do miracles.
under bibelskolan Jesus helar och upprättar tog Jesus bort min rädsla för Gud. Idag vågar jag komma till Gud i alla situationer.